Lassi, mulla on ihan kauhea nälkä. Mä en oo syönyt koko vuonna mitään. No ei hättää, sillä nyt kauppisponsetteri aukes uusi Maamin kebab. Oikeesti? Kyllä se nyt on. Mennäänkö syömään? Mennään syömään todellakin. Let's go. Let's go. Ootatte valmiita? Joo! Okei. Ootteko vielä hetki? Mitä? Huijausta! Nyt saatte tulla. Yes. Katso shokkia. Moro, mitä Lassi? Let's go. Moro, me otettais tollanen metrirulla. Kyllä vaan. Lassille tuli jo safkat. Ihan sairaan hyvän näköistä. Nyt venotaan vielä meidän metrikebappiin. Eikö mikä se oli? Metrirulla. Me otettiin metrien rullakebuja. Mä söin siitä varmaan 15 senttiä. Hei kiitti äijä, oli ihan sairaan hyvä. Kiitos äijille. Hei, tervetuloa Kauppi Sport Centeriin Tampereelle Malminkebulaan. Let's go. Kiitos äijä, nähdään. Nää, moro. Huhhuh, nyt ollaan syötöjä. Mikä oli mieltä sun shokkiateriasta? Ihan hyvää ja... Suosittelen